Nyt mä haluaisin näyttää teille, eli tota, no, nyt ollaan täällä päävalikoissa ja mulla on telkkarissa nyt kiinni, mulla on tossa pöydällä toi telakka, niin katsotaan miten nopeasti se kuva oikeasti siirtyy. Eli otetaan telakasta irti. No en ehtinyt edes ottamaan telakasta irti, kun kuva on jo täällä. Siirretään se yhdellä kädellä vähän hankalaa toimintaa, mutta nyt vaihtui kuva. Ja tää viive, mikä nyt tässä tuli, niin johtuu mun telkkarin tota noin viiveestä, eikä niinkään ton konsolin, niin se olisi todennäköisesti nopeammin ollut kyllä, mutta todella sulavasti toimii kyllä tämäkin ominaisuus.